Älkää ihmetelkö, jos tässä videossa on vähän parempi ääni. Mä kuvaan kuulokkeet päässä. En tiedä onko. Mut siis mä kuvaan kuulokkeet päässä ja pyyntöjä vähän erilaista kuin viime videon Jungle Arena. Et vedetään tätä challengea. Ja legendary chesti olisi 9 voitopäässä. Mä sain ton 3 voittoa jo. Mut sit mä hävisin. Oikeastaan 4 voittoon pääsin. Electro Wizard, Giant Skele, Graveyard, Sparky. Älkää kysykö miksi mä otin Sparkin. No joo. Se on ihan hyvä tankki. Tää dekki. Mä oon saanut muuten kaikki legendat tässä. Paitsi login. Ja double elixiiriä. En sit tiiä. Ja itse mun toinen käsi väsyy, mä pelaan yhdellä kädellä. Koska mun pitää tää mikki, koska se on tässä kuulokkeitten johdossa vasta. Olisiko tuolla Fireball vaikka? Jos tuolla on, niin yes. Yes. Otetaan prinsessa hengiltä. Nyt on paha vaikka Sparkilla vaan. Kumpa saatais se legetsysti. Ja älkäästi ihmetelkö, jos tää särisee. Ja mä en voi lähiaikoina kuvailla yhtään videoa. Koska papan synttärit on. Täällä on paljon väkeä. Koska se täyttää 70 vuotta. Niinku 70. What? No niin. Onneksi sain Electro Wizardin. Ja tää prinsessa selvisi hengissä. Damage otti. Ei. Yes. Last Sparky. Tuon pitää puolustaa tuolta Battle Ramilta. Paha paikka. Sorry. Ota se alas. Ja Electro Wizardi. Et 12 HP meidän turnilla. Ei, ne otti sen logilla alas. Ja sieltä tulee. Sori. Misklikit jatkuu. Et sun olla vielä Electro Wizardi. En mä voi voittaa tuolla Sparkilla ainakaan. Tuo ja tuo. Tornado hidastaa noita. Vaikka. Ei olekaan. Nyt voi. Tuo Sparky on ihan hyvin vielä pelissä. Ne otti sen kyllä alas. Otetaan uusi Sparky. Yes. Voitto kotiin. Ei oo mahdollista enää voittaa noilla. Nice. Huomenna mä en voi kuvata mitään videoa. Ja pieni info. Mä oon paljon niskalla. Mä en enää mene äitille. Mä oon tosi paljon niskalla. Golem, Inferno, Torni, Archerit ja Executioner. Ei tullu läteillä. Itse kun tää mikki lähtee vaan koko ajan. Supercell ei oo todellista. Mä oon pelannut tota samaa kaveria vastaan, jonka nimi on toi Supercell. Mä oon pelannut sitä samaa jäbää vastaan 40 kertaa.
Ja kaikki challengeissa. Varmaan totakin rupeaa pikkuhiljaa ärsyttää pelaamaan. Pelaan niinku mua vastaan. Sieltä tulee golemi. Nyt mä voin sanoa, että me ollaan kyllä pulassa. Ottaa noi kortit pois. Kuten näitte sieltä shopista, mä ostin tänään yhden Executionerin, kun mä sain toisen Silver Chestistä. Niin Executioner 2. Joo, ja mä sain sen Executionerin toissapäivänä. Et niinku, ihan hyvä. 133 HP. Nice. Ja noi archerit otti sitä hyvin pois. Nyt. Come on. Let's go. Poisani. Se ainakin myrkyttää nuo. Miksei myrkky myrkyttäisi jotain? Nyt ollaan pulassa. Ja mut... No pidetään vielä yksi battle. No niin hauskoin. Hävitäänköhän vai voittetaanko? Iltabarbaarit. Fireball. Lava Houndi. Wizard. Et ihan hyvät olla kaiken. Executioner vielä. Et jos me vaikka vedetään Iltabarbaarit Executioner. Hitut eivät tiedä. Jaha. Siinä menee pari tyyppiä. Onneksi. Taas ei voi olla todellista. Vai pelaajat. No niin, hyvä noikin laittoi ainakin tohon meidän torniin jotain. No niin, ripme häviö. Koska ne ollaan tommonen spämmi. Kattokaapa. Tämä King Towerin HP. Se vaan laskee. Nuo barbaarit saahan alas heti. Mun pitää ihan oikeesti laittaa morttari peliin. No ja. Tekeepä torniin se makee. Sano nyt biisit, että se tekee sieltä makee. Moikka! Vaan torni. Rip. Kattokaa mikä spiirkopospämmi. No mut hei, avataan vielä tuo chesti. Tää oli lyhyt video. The log oli mun apuri. Auttaapa piikikäs puupalla paljon. Jää jo 10 kemiä. Mä oon uudesta klansista jo nyt 2